kaupallinen yhteistyö Polvi. Tämä on Tuplashotti, yrittäjyys- ja perhepodcast. Mä olen Mia Äänroth, entinen Saippuasarjatähti, nykyään startup-yrityksen toimitusjohtaja. Ja minä olen Maria Friström. Mä oon tehnyt kansainvälisen uran viestinnässä, viimeksi Piilaaksossa. Ja nyt mä olen asuntosijoitusyhtiön toimitusjohtaja. Tässä podcastissa me puhutaan siitä, miten yhdistää yrittäjyys ja perhe. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa. Tänään jutellaan pelosta. Kuinka pelko voi olla esteenä usein sellaisille asioille, joita haluaa tehdä. Miten selättää se pelko ja miten oppii elämään sen kanssa, mutta miten myös pelko on tietyllä tavalla hyvä asia, vaikka se onkin vähän huono asia. Mun elämän yksi muisto peloista, yksi suuri muisto peloista on silloin, kun mä aloitin salkkareissa. Mä olin 21-vuotias, saanut tämän mahtavan duunin Suomen suosituimmassa TV-sarjassa. Se oli mun ensimmäinen kunnon työpaikka. Se oli ensimmäinen näyttelijän työ, mikä oli sinänsä se lisäsi paineita, koska mä tiesin, että tämä on Suomen suositun TV-sarja. Niin. Mua ei jännittänyt. Mua ei jännittänyt se, että mä tuun esiintymään silloin lähes miljoona yleisölle päivittäin. Mua ei jännittänyt ne superstarma-julkis muut näyttelijät, mutta mua jännitti se, että mä pelkäsin niin paljon, että mä saan potkut. Ja siinähän kävi niin, että mä saan just sen takia potkut. Miksi? Niin se mulle selisi vasta myöhemmin. Nyt ne jälkeenpäin matkan varrella pystyn näkemään niin kuin ne kohdat. Mutta toisaalta myös se oli yksi parhaimmista asioista, mitä mun elämässä on koskaan tapahtunut. Miten siinä kävi oli siis tosiaan se, että loppupeleissä mä olin salkkareissa 4,5 vuotta ja mä kävin myöhemmin tekemässä siellä uuden vierailun. Ja vaikka tämä mun ura siellä päättyi sopimuksen päätökseen, niin oli kuitenkin hyvillä mielin ja olin tehnyt työt, niin sen tähden sitten pystyi myös myöhemmin tulla tekemään vierailun. Mutta mitä tämä mun toiminta oli, jotta tämä pelko ohjasi siihen potkujen lopputulokseen, oli se, että mun suurin pelko oli se, että jos mä saan potkut, niin mitä mä teen sitten? Ja silloin kun mä olin siellä, niin mä rupesin aika paljon miettimään sitä, että mitä niin kuin sivutoimia voisi tehdä, mitä mä voisin kehittää itteeni. Ja se mun sivukehitys teki sitten sen, että mun esimiehet, musta tuntui, että niiltä tuli vähän sellainen fiilis, että ei niin kuin enää kiinnosta ja sen takia tekee. Niin mä vahingossa vähän itse houkuttelin sitä lopputulosta, jota pelkäsin eniten. Ja mitä mä opin tästä oli kaksi asiaa. Eli se, että miten tulkita sitä pelkoa. Mun tapa kohdata pelko on se, että mä menen ottamaan härkää sarvista kiinni ja ravistelen sitä. Ja se ei välttämättä aina ole se paras tapa. Eli mä opin olemaan vähän maltillisempi pelon kanssa. Tässä tapauksessa olisin voinut luottaa siihen, että teen hyvin työt, niin työsuhde jatkuu. Ja sitten mä opin sen, että kyllä se välillä on myös hyvä, että asiat menee niin kuin on mennäkseen. Eli antaa tilaa myös sille omalle luonnolliselle käytökselle. Että vaikka tässä tapauksessa se suuri pettymys saattoi olla ne siinä hetkessä ne potkut, niin se oli kuitenkin yksi parhaimmista asioista, mitä mulla on tapahtunut elämässä. Se oli vähän noloa, koska kirjoitettiin kaikissa lööpeissä. Ja meillä on musta Seiskan semmoinen kansi, joukkopotkut ja kaikkea muuta kivaa. Mutta se ei ollut niin dramaattista ja edelleen kaikki oli hyvillä mieli. Mutta tämä oli se, mitä mä opin siitä. Eli kuinka suhtautua pelkoon. Kaikki käyttäytyy eri tavalla pelon tullessa. Ja sitten se, että sitä on hyvä käsitellä. Joo. Siis mä voisin tuosta ottaa koppia ja jatkaa. Että se on nimenomaan toi sama, mitä mä oon kanssa oppinut, että pelko on itse asiassa ystävä. Että sen sijaan, että mä käytän kaiken energiaani siihen, että me yritetään taistella sitä vastaan tai päästä sen yli, niin sen sijaan niin mä oon kiitollinen sille. Että kun mä huomaan, että hitto nyt mua pelottaa, niin mä sanon, että okei, kiinnostavaa, kiitos, että sä olet täällä, pelko, koska se on yleensä hyvästä syystä. Eli pelkohan on siellä, että se yrittää estää sua tekemästä jotain haitallista itselleen. Mutta joskus sen pitää vaan pistää takapenkille. Mutta tässä on kiinnostavaa se, että ihmiset toimii eri tavalla pelon tullessa. Eli niin. Sulla se on se, että sä lyöt niinku vähän kässärin päälle, kun joo. Mulla taas ne pistää niinku kaasun pohjaan. Niin sä oot oppinut tämmöisen hyvän taktiikan laittaa se
pelko sinne takapenkille, joo, mikä mulla on ollut luonnosta, että mä usein pistän sen pelon sinne ratteen ja sen takia sitä on löytänyt itse asiassa aika mielenkiintoista tilanteissa silloin tälleen. Niin. Välillä ihan hyviä asioita, mutta et ollut vähän maltillisempi sen kanssa nyt niin kuin aikuistuessa ja se on ollut tärkeää. Joo, ja no minun just toi, että niin kuin ymmärtää itseensä tarpeeksi, että miten, ja on curious, mikä se on suomeksi? Utelias. Utelias. Siitä tunteesta, että ei ole heti hakkaamaan itseään sitten siitä, että pelkää. Niin hyväksyy sen tunteen, että se tulee sellaisenaan ja sitten vähän miten toimia ja sen kanssa. Antaa sen tulla mukaan ja sitten vaan sanoa, että sä et päätä, minä päätän. Sä voit olla mukana, kiitti, hyvä kaveri, mutta sä istut tuolla takaa ja mä päätän musiikin. Ja minne me mennään. Mimmoisella bileillä lähdetään liikenteeseen. Niin. Mun pitää tuossa heittää vielä yksi pointti, kun mä siis asuntosijoittajana olen tehnyt tosi paljon remontteja itse. Ostan huonokuntoisia asuntoja ja remontoin ne itse ja en ole osannut siitä yhtään mitään, kun aloitin. Ja mä sain Instassa kysymyksen, että miten sä voit olla noin peloton, että sä uskallat tehdä kaikkea tota poravasaralla, vetää seinää, reikää ja sit paikkailla. Ja, niin mä sanoin, että no itse asiassa mähän en ole peloton, että mä pelottaa ihan sikana, mutta mä vaan teen kuitenkin. Ja mä hiffasin, että okei, että sehän, että mä oon rohkea. Ja se on se rohkeus tarkoittaa sitä, että tekee vaikka pelottaa. Hmm. Ja se on rohkeus ja pelko voi elää yhdessä. Että se pelon tunne on ok, että se kulkee mukana. Niin. Sitä ei tarvitse pelätä. Se on oikein tervetullut hyvä tunne, mutta sen kanssa kannattaa oppia toimimaan. Että, just näin. Että miten paljon sille haluaa antaa tilaa. Joo. Että älä paljon käytä energiaa siihen, että sä yrität päästä siitä eroon, koska siihen voi mennä loppuelämä. Vaan sen sijaan, että elä sen kanssa ja hiffaa, mitä se tarkoittaa sulle. Tosi monelle taloushallinta on iso pelko. Me ollaan puhuttu tästä jonkun verran ja voitaisiin tähän väliin kertoa pieni tarina meidän kaupallisesta kumppanista Holvista. Joo, siis mun pelko oli, että mä teen jotain väärin. Kun sä ryhdyt yrittäjäksi? Kun mä ryhdyn yrittäjäksi. Ja no yleensäkin elämässä on ollut. Mutta varsinkin yrittäjäksi, kun ryhdyin, olin uusi siinä. En osannut kaikkea vielä. Ja siinä mä sain ihan sikan hyvän partnerin Holvista, meidän sponsorista. Ja se oli niin, niin mahtavaa, kun Holvi ohjas ja ohjaa mua vieläkin siinä, että miten mä teen mun taloushallintaa. Mikä asia on seuraavaksi? Muista tämä, kaikki asiat on niin kuin samassa mestassa. Kaikki kuitit tulee sinne suoraan. On mobiiliappi, pystyn käyttämään niin kuin hallinnoimaan kaikki. Ne ihan sikasuuri apu ja sydämellisesti kaikille yrittäjille, niin voin suositella. Että käykää tsekkaamassa holvi.com ja avatkaa sieltä yritystili, niin saatte ihana ohjausta. Mun toinen pelko oli perheen perustaminen. Oh yes. Me ollaan tällä samoilla linjoilla, me kummatkin jäätiin melkein lapsettomiksi. Tämä on yksi kysymys, jota multa kysytään paljon haastatteluissa, että miten mä tiesin, missä vaiheessa on se oikea aika perustaa perhe. Mm. No, mähän en tiennyt, koska meidän rakas lapsemme tuli vähän yllätyksenä, erittäin tervetullut, mutta ei oltu ehditty suunnitella niin paljon kuin oltiin ajateltu. Ja sitten sen kanssa piti vaan oppia elämään ja hakea niitä ratkaisuja. Se oli yksi hienommista asioista, mitä mulla on koskaan tapahtunut. Se on kehittänyt mun hirveästi ihmisenä. Mm. Ja mun iso pelko oli nimenomaan se, että mä menettäisin niin kuin mun uran identiteetin. Musta tulisi joku ihan omituinen erilainen tyyppi, erilainen Mia, jota mä en tunnistaisi. Silloin mä päätin, että nyt mä teen tästä uuden konseptin. Nyt tää on tää juttu. Me tehtiin jopa semmoinen web-sarja siitä, että miten urheilla raskauden aikana ja tehdä uraa. Se on ehkä aika pieni paniikinomainen taas tapa hakea niitä ratkaisuja. Mutta se oli hirveän hyvä. Ja mä sain huomata, että tää niin kun äitiyshän on tuonut mulle enemmän mahdollisuuksia, mitä mä olisin koskaan ajatellut. Ja tämä on myös haastattelussa aikaisemmin, että jos haluat edetä urallasi, hanki lapsi. Ja niin. Tässä se, että ne suurimmat pelot on usein ne, mitkä antaa sulle eniten niitä mahdollisuuksia. Joo. Että miten se vastapaino toimii sillä tavalla? Joo, tuossa on muuten tosi paljon asiaa. Eli pelko yleensä tarkoittaa sitä, that you're on to something. Eli tässä on jotain sinulle tärkeää, joka merkkaa sulle jotain. Sen takia sä sitä pelkäät. Eli sä et ole ihan väärässä siinä, että sä lähdet niinku ravistamaan sitä härkää. Mä menisin sanoa sikaa. Ei, se on härkää sarvista kiinni. Niin, koska no mulla oli ihan sama lasten kanssa, että no
minähän olin 12-vuotias, kun minä menin naimisiin. Ei vaan, me ollaan mun miehen Visan kanssa oltu nyt 16 vuotta naimisissa ja saatiin lapset vasta 2 ja 3 vuotta sitten. Ja niin meillähän on, onko meillä 9 vuotta ikäeroa? 7. 7. 7, mutta kuitenkin samanikäiset lapset. Joo, joo. Niin me odotettiin tosi pitkään, tai minä en ollut valmis. Et mä halusin aluksi tosi, tosi ison perheen ja se on minusta vieläkin olisi kiva olla iso perhe. Mutta mä pelkäsin, että se vie minulta uraan sama kuin sulla. Ja mä pelkäsin, että se muuttaa minua liikaa, joka on sinänsä hassua, koska jos se on muuttanut, niin sitä, sä et ajattele enää samalla, että olko niin, aikaisemmin. Niin, että hei, mä nyt Maria, tule takaisin. Siis herrikyyd, sehän muutti mut enemmän kuin mä olisin ikinä edes voinut kuvitella. Hyvä vai huono suunta? Niin. No mahtavan suuntaan. Oletko sä kuullut sellaista sanontaa, että äitiydessä niin you lose yourself but you find your soul? En ole kuullut. Joo. Niin mulla kävi niin, että mä menetin identiteettini hetkeksi, mutta sitten mä sain sen paljon parempana takaisin. Se oli kadonnut vähän aikaa. Niin sitten se tuli takaisin. Joo. Mitä sä otat tästä jaksosta irti? Joo. Lasten kautta. Mä oon oppinut. Mä otan sen, että mä haluan jatkaa sitä rohkeutta, että vaikka pelkää, niin tekee kuitenkin. Mä haluan opettaa sen mun lapsille. Se on niin kuin yksi mun suurin driveri. Mä otan tästä mukaan sen, että suhtautuu siihen pelkoon lämmöllä. Eli kun se tulee, niin mä en suhtaudu siihen heti härkää sarvista kiinni. Ja mä en suhtaudu siihen myöskään sillä tavalla, että se estää mua tekemästä jotain. Mä suhtaudun siihen neutraalisti. Terve pelko. Mukava nähdä tänään. Curious. How you doing? Mitä sinulle kuuluu tänään? Mitäs tehtäis? Mutta se, että mä voin itse päättää, mitä mä teen sen kanssa. Se on mitä mä otan mukaani tästä jaksosta. Tuleeko meille mieleen jotain hyviä vinkkejä? Mä tiedän, että sä oot lukenut paljon kirjoja. Anna meille yksi hyvä kirja, joka käsittelee pelkoa. Siis pelon ja pelon kanssa elämisestä kuningatar Brené Brown on kirjoittanut monta kirjaa, joista suosittelen kaikkia, mutta yksi, mistä on hyvä aloittaa, on Daring Greatly. Häneltä mä opin sen, että on ok olla pelokas ja rohkea samaan aikaan. Olisi tosi kiva kuulla, mitä te otitte tästä jaksosta irti ja kuulla se, että mitä pelkoja te olette selättänyt. Ja mitä te olette tehnyt, vaikka on pelottanut? Käykää kommentoimassa meidän YouTube-kanavassa. Tuplashotti. Tuplashotti löytyy sieltä ja ehkä sitten tulee jotain pieniä yllätyksiä sen jatkeena. Ei voi tietää. Jos tämä jakso kuulosti siltä, että jollekin sun ystävälle tai työkaverille tästä voisi olla hyötyä, saa tosi mielellään jakaa. Voi laittaa linkkinä eteenpäin. Ja jos katsoit tämän YouTubesta, niin käy kommentoimassa, tykkäämässä, peukut ylöspäin, alaspäin on tervetulleita. Ja käy tilaamassa myös kanava, niin silloin sä saat tiedon siitä, kun heti uusi jakso on tullut. Ja kiitos, että kuuntelitte. Ensi kerralla lisää ja aivan superihanaa päivää. Kiitos. Moikka.